Taideyliopiston APC-korvausmenettelyä voi hakea Open Access-lehtien kirjoittajamaksuja varten, mutta hybridilehtiin tukea ei myönnetä. Joskus voi kuitenkin olla vaikea tunnistaa, onko lehti Open Access vai hybridilehti. Tällä videolla katsotaan yleisiä keinoja tarkistaa asia. Open Access-lehtien tietokanta DOI sisältää tiedot yli 17 000 lehdestä, jotka ovat kaikki Open Access-lehtiä, ja joista noin 5000 perikirjoittajamaksuja. Suurin osa Open Access-lehdistä on siis sekä lukijoille että kirjoittajille ilmaisia. Jos lehti löytyy DOIsta, se on varmasti Open Access-lehti. Kaikki Open Access-lehdet eivät kuitenkaan löydy DOIsta, eli jos lehteä ei sieltä löydy, se ei vielä tarkoita, että kyseessä olisi hybridilehti. Useimmat Open Access-lehdet kyllä kertovat selväsanaisesti, jos ne ovat Open Access-julkaisuja, kuuluivat ne DOI-tietokantaan tai ei. Jos näillä keinoin ei löydy selvää vastausta, asian voi tarkistaa itse lehden sivuilta, lehden jonkin tai useamman numeron sisällysluetteloa selaamalla. Jos osa artikkeleista on merkitty Open Access, mutta osa ei, lehti on mitä todennäköisimmin hybridilehti. Tässä saattaa hämätä se, että jos lehti kuuluu Taideyliopiston kirjaston tilauksiin ja käyttäjä on yliopiston verkossa tai VPN-yhteydellä, kaikki artikkelit ovat luettavissa. Open Access logo tai Creative Commons lisenssi kuitenkin kertoo, että artikkeli on Open Access, ja Free tai Full Access tai muu merkintä johtuu vain siitä, että lehti kuuluu tilauksiimme. Hybridimalliin liittyy monia ongelmia, minkä vuoksi lehdet eivät kyseistä termiä kovin usein itse käytä. Tilausmaksulliset lehdet saattavat puhua vain Open Access-mahdollisuuksista tai muusta vastaavasta, mikä tarkoittaa yksittäisten artikkelien ostamista avoimeksi. Eli kyse on nimenomaan hybridimallista. Jos et löydä vastausta siihen, onko harkitsemasi lehti Open Access vai hybridilehti, voit aina kysyä asiakirjastosta.